Suuret kiitokset kaikille, jotka ansiosta, mutta on tässä nyt valittu sitten voittajaksi. Täytyy sanoa, että mä oon kauhean hämmästynyt, että kuinka ujo pikkupoika, oikein sairaaloisen ujo, joka sai hepulikohtauksen aina, kun piti olla tulla luokan edessä kertomassa 3 minuuttia, mitä tein kesälomalla, niin tekeytyi sairaaksi, jos ei muu auttanut. On tämmöiseen päättynyt, että on näin suosituksi puhujaksi tullut. Ja kun on vielä äänikin niin kuin psykoottisella marsulla, niin mua vieläkin ihmettyneempi, mutta sitäkin kiitollisempi teille kaikille. On iloinen, jos on voinut teitä viihdyttää, valistaa, hauskuttaa, tuoda vähän tietoa ja kenties pikkusen myöskin iloa näinä synkkinä aikoina, jotka kohta vaihtuu seuraaviin synkkiin aikoihin ja uuteen maailmanlopun odotukseen. Kiitokset teille kaikki. Esko, pystyykö kaikki asiat selittämään tieteellä? No ei ainakaan vielä, muutenhan me oltaisiin työttömiä kaikki tuolla kilometritehtaalla. Mutta yhä enemmän ja enemmän me saadaan selitettyä tieteen avulla. Tiede ei ole siitä mukava, että se ei ole mikään semmoinen suljettu pallo, vaan se koko ajan laajenee ja laajenee. Me tiedetään yhä enemmän ja enemmän ja siellä niin sitten ne huippututkijat, oli ala mikä tahansa, niin siellä ne raaputtelee sitä reunaa ja katsoo, että löytyisikö täältä joku särö, mistä voitaisiin päästä vähän eteenpäin ja ymmärtää taas enemmän. Koska ymmärtämistähän vielä riittää. Me oikein ymmärtää, miksi maailmankaikkeus on vaivautu olemaan olemassa. Mitä ihmettä tapahtuu täällä, kun mä kuvittelen itse olevani olemassa. Mitenkä me parannetaan syövät ja niin edelleen ja niin edelleen. Työtä riittää. Mihin ihmiskunta päätyy? Päädytäänkö me asumaan Marsiin vai mihin? No tuskin me koko ihmiskunta ainakaan. Kyllähän sinne ollaan kovasti menossa. Mulla on itse asiassa veto hyvästä Bordeaux-punaviinipullosta, että me ei päästä sinne vuonna 2030, niin kuin toinen vedonlyöjä väitti Elon Muskista innostuneena. Mutta kyllä me tietysti sinne ennemmin tai myöhemmin mennään. Ihan niin kuin me oli selvää, että kun me löydetään maapallon korkein vuori, niin kyllä me joskus kiivetään sinne huipulle. Pelkkää uteliaisuutta, seikkailuhalua ja niin edelleen. Ja tietysti myöskin pitkän päälle, niin eihän me tänne maapallolle voida jäädä nököttää vuosi miljoonasta ja miljardista toiseen. Kyllä tässä jotain muutakin täytyy keksiä, jos ei muuta, niin ihan ajanviettiä.